đang pass thôi nên là report take 1247. We recently managed to separate the insect. That had nothing to do with the inside the insect because alo, con hả? Con về tới nhà chưa? Bây giờ mẹ đi chợ, mẹ đi làm về. Thế con muốn ăn cái gì không? Mẹ mua. Vậy ha, lát gặp con nha. Lue tosta. Me miettii teemme lapsienne tulevaisuutta, koska olemme eläimme ja Pauli? Avaa TV. Saat seuraa.
joutui hyvin julman väkivallan uhriksi. Mapeham oli 34-vuotias geenitutkija, joka oli opiskellut ja tutkinut genetiikkaa yliopistolla 11 vuoden ajan. Hänen kunnianhimoinen teoriansa koski eläimillä ja ihmisillä olevien hallitsevien geenien erottelua sekä niiden vahvoja vaikutuksia. Viimeisen kuuleman mukaan hän työskenteli Pauli Jaakon kanssa viimeisten 4 vuoden aikana. Pauli. Halo. Pätkii. Halo. Vittu mä säikähdin. Miksi sun pitäisi ottaa tuntemattomasta numerosta? Lähettäisit tekstiviestin, niin numero näkyisi. Kyllä sun pitäisi muistaa, miksi mulla on se. Vieläkö se seurailee sua? Mä olin näkevinäni se eilen ratikassa. Okei, mä tiedän, että tää kuulostaa tosi hullulta, mutta mulla on semmonen tunne ihan kuin mun veljeni vielä eläisi. Lopeta. Sun veljes on kuollut ja sä tiedät sen. Tää kuulostaa sieltä psykologisesta kaksosten tutkimussysteemiltä. Me ei kuitenkaan oltu kaksosia. Joo, me ollaan puhuttu tästä jo. Aivan. Se on todella kauhea juttu. Katoitko muuten uutiset? En oo kerinnyt. Mulla on kuitenkin pakollista tarvikkeiden hankintaa kouluun. Mut mä pääsin illemmalla. No, mamma pettyy. Mut ei, nähdään illemmalla. Mä oon tosi pahoillani. Sano terkkuja. Voinko mä ottaa sua jotenkin? Sä näytät aika kiireiseltä. Anteeksi, mitä? Häiritseekö joku sun elämään? Sä näytät kovin onnelliselta. Ai kato Jolle, opitko muuten mitään tämän kurssilla? Totta kai. Jotain uutta susta. Meidän aiheena oli evoluution ennalta-arvaamattomuus. Niin. Ja sun pitäis miettiä, onko tää ihan oikein paikka sulle. Me käsitellään ensi viikolla, miksi jotkut lajit jäivät mereen ja jotkut nousivat maalle. Sopeutumisessa on kyse siitä, kuka voittaa. Ja sehän on kiintoisa aihe meille kaikille. Nähdään seuraavalla kerralla. Vittu ötökkä. Niin, se voittaa.
siellä on tuulinen päivä tänään. Missä se sun söötti tyttöystäväs on? Ai Maria. Hänen nimensä on Maria. Etkö sä vieläkään muista sitä? No muistan. Ajattelikin häntä tänään. Tai oikeastaan olen ajatellut häntä koko sen ajan. Silloin siitä lähtien, kun sä esittelit meidän. Eikö mä muka ole hänen arvoisensa? Milloinko sinusta on noin itsekeskeinen tullut? Asia ei oikeastaan kuulu sulle pätkääkään. Muistatko se, kun teit sitä juttua perheestä, jonka pikkupoika tappoi siis oman vanhempansa? Ei äiti, et oo kertonut. Se oli kuule oikein semmonen lämmin kesä. Se oli se 85. Joo, se isä oli saanut kenkää töistä ja äiti Rukka oli alkoholisti. Poika oli tiskannut astiot ja rikkonut joku lauttase. Se mä vaan sanoin, että niillä oli kyllä tosi omituinen tapa rankasta lapsia. Mitä perkelettä nyt? Maria! Ja nyt Jone perkele. Hätää te kerjäsitte. Ja eräänä yönä. Eikä ne sitten koskaan enää nähneet toisiaan. Taikka niin mulle kerrottiin. No miten se Mariaan liittyy? No ei oikeastaan mitenkään. Taikka... Kyllä mulle tuli mieleen jotakin. Sä oot ihan liikaa yksin. Oliko se tuo jutun takia, kun sä haluat erittyä? Porkkanaali. Mitä? Eikö muista? Peli, jota pelattiin. Ajatukset, joihin ei ole vastausta, niihin pitää vastata. Ja sitten kun osaa vastata, niin sitten saa haliin. Sopiiks tää? Sopii. Okei. No, kumpi oli ensin?
Ajatukset vai unet? Riippuu siitä, näkeekö sikiöt unia äidin kautta tai ilman. No mutta sittenhän sä tiedät, mitä sun pitää tehdä. Äiti, me ollaan puhuttu tästä jo. Kuule, mä en lähde sinne sairaalaan mätänemään. Mä en voi ottaa sun elämää omiin käsiin. No mutta sähän toit ennen kotiin kaikkia sairaita eläimiä ja hoidit Ne oli niitä. loukkaantuneita Ja liian. paskat! Minäkin oon sairas ihminen. Äiti, sä voisit pikkasen hillitä itteesi. Kuule tässä sulle temperamentit. Äiti, mä Hae niitä mun lääkkeitä. Enni, mä olisin sen halin ottanut. Tapettu. Niin. Mä luulen, että se liittyy jotenkin siihen juttuun, mitä me ollaan tutkittu. Uskomatonta, että Mai on poissa. Me tutkittiin ahdistuneisuus ja uskonnollisuusgeenejä. Koehenkilöt on siis 321. Ja yhdeltä koehenkilöstä me löydettiin voimakas muun muassa AAsta. Me löydettiin aggressiogeeni. Mitä helvettiä, eihän siitä edes tiedetä vielä paljon. Ei niin. On törmätty siihen ihan sattumalta. Ei tommosiin törmätä ihan sattumalta. Mutta me löydettiin se, kun me tutkittiin serotoniini 1B-reseptorin geenin polyformismia. Niitä on yleensä alkoholisteilta. Mä epäilen, että joku koehenkilöistä olisi tiennyt asiasta ja tappanut Main. Tällä tapaa sitten peitellyt jälkiä. Mitä te oikein touhuutte siellä? Tuohan pitäisi olla salaista. Niin pitäisikin. Ei mikään tiedetä näiden koehenkilöiden henkilöllisyyksiä. Kaikki pelkkiä numeroita meille. Mä ymmärrän, pidetään mahdollista. Kyllä ollut mitään henkilökohtaisesti varmaan. Kaikki ihan pitimaista. Julle, mitä sä täällä teet? Tulit seikan näköistä kuin sulla. Onko sulla jotain asiaakin? Tulit seikan tyypekemän kanssa oikein hengaa. Onks tää sun faijas? Älä rupee puhua mun isästäni. No okei. Mut mä en vaan saa tällainen tuon pitää sun kanssa. Et muuten todellakaan voi häipyä. No, aivan sama. Ihan miten vaan. Ihan miten vaan. Mä oon tosi pahoillani, toi on yksi mun oppilaista. Kuule. Mulla ei ollut tarkoitusta puhua mun työasioista. Meinaan vaan, että me voitais välillä puhua jostain muustakin. Hei, katos tuota puuta. Eikö näytä sille, että se kumartaisi meitä? Pauli, ei se meitä kumarra. Se on huomattavasti paljon vanhempi kuin me. Sen mielestä se kuuluu tänne, ei me. Se ei välillä oikein ymmärrä meidän tekoja. Sen mielestä me ei kuulu sitä maailmaan.
Mutta eikö me ole kuitenkin istutettu sitä ole? Se voi samalla tavalla ajatella meistä. Muuten. Mulla oli lapsena yksi pieni salaisuus. Luola. Mä piilotin sinne kaikki mun eläinkirjani. Se oli mun paikka. Siis täysin mun paikka. Mä voisin muuten itse asiassa joskus näyttää. Tyttö! Tyttö! Tuu alas sieltä. Mun äiti ei rakasta mua. Ihan varmaan rakastaa. Tuu alas sieltä. Eikä rakasta, mä enää saa tavata Jonea. Onko sun äiti tavannut Jonen? Ei se sano, että mä en saa enää tavata ketään. Ehkä sun äiti yrittää vaan suojella sua. Eikä se vihaa mua, mä rakastan Jonea. Etä sä sitä tiedä. Kuinka vanha sä muuten olet? Tuo se sulle kuuluu, äijä. Sä oot geneettisessä katsannossa siinä iässä, että sä et tiedä mitä sä haluat. Sun tietyt hormonit toimii vastoin sun tahtoa. Ne yrittää Vittua sä selität. tietyssä ihmisen kehitysvaiheessa tietyt geenit aktivoituu. Pauli, toi ei hyödytä yhtään mitään. Tuolla. Mene kotiin ja kerro äidille, että susta on tullut jo iso tyttö. Mutta äiti ei ymmärrä. Äiti ymmärtää. Tuota puolta mä en sitä aikaisemmin nähnytkään. Vasta lapsi. Sulla on muuten mitään ajatusta siitä, kuka se on ollut? Siis mistä? No, siitä, joka murtautui sinne lataukseen.
Mitä sä oot oikein tekemässä? Se on täällä. Se on täällä. Kuka? 1M3. 20. Tiedätkö sä, kuka se on? Mä luulen, että tarkoittaa sua. Mitä sä nyt oikein... Mä luulen, että sulla on valehdeltu. Ihmismieli on täynnä salaisuuksia. Mistä nyt on oikein kysymys? Kaikki on loppujen lopuksi täällä. Hyvä luoja, sä tapoit Main. En minä. Viestintuja tappoi. Laboratoriolla. Mä arvasinkin, että sut löytää täältä. Kuka helvetti sinä oot? Et sä muista? Jos sä hyppäät, niin mä hyppään. Ai sinä. Mitä ihmettä sä oikein teet täällä ja... Sitä tietoa mä tulin täältä itsekin etsimään. Mitä ihmeen tietoa ja mistä? Eiks Jone kertonut sulle, että se piti olla vaan Kepponen? Kepponen? Jone sanoi tuntevansa sut ja Marian, mut mua alkoi epäilyttää, että tässä on kyllä jotain muutakin. Siis ei mitään itsemurhaa, ei vihasta äitiä. Jone on käyttäytynyt tosi omituisesti viime aikoina. Etenkin se outo kiintymys Mariaa kohtaan. Sattumoisin mä löysin Jonen tietokoneelta Mariaa koskevia tietoja, aikatauluja, valokuvia ja puhelintietoja. Siksi mä tulin tänne. Mä haluan tietää, mikä tää juttu on. Jone lähti taas pois. Maria ei ole nyt täällä. Ehkä on parempi, että...
Sinä! Kaikista oudointa, että Jonella on paljon tietoa susta, missä oot töissä. Sun työtehtävistä, sun tutkimuksista geeniperimän alueelta. Tässä on jopa tietoa sun työkavereistasi, My Famista. Hänen perhesuhteista, koska hän on tullut Suomeen. Kaikkea mahdollista. Kuka helvetti tää Jone oikein on? Kaikista tärkeimmät tiedot on kuitenkin sun äidistä. Hänhän oli toimittaja. Noissa papereissa on tiedot viimeisen kuukauden ajalta. Esimerkiksi koska sä oot käynyt äitis luona. Todella outoa. Miten tää kaikki liittyy My Famiin ja mun äitiin? Kun mä huomasin Jonen lähtevän todella outoina aikoina liikenteeseen, niin mun kiinnostus kasvoi. Hei, pysähdy tähän. Päästään nyt irti. Lupaa olla kunnolla. Okei. Mä haluan nyt todellakaan sulle pahaa. Mä yritän suojella sua. Suojella miltä? Et sä todella tiedä kuka mä oon. Sä et tainnut tulla mun tunneilleni tieteen takia. En todellakaan. Enhän mä edes kirjoilla siellä. No mitä hemmettiä sä teet siellä? Mä oon täällä sun takia. Sä taidat tietää, kenen auto toi on. Taidettiin saada vieraita. Miten sä osasit tänne? Monikaan ei tiedä tätä paikkaa. Mä oon käynyt täällä aika usein. Mä luulen, että sä olisit huomannut sen. Nyt meidän paraati tulee ainakin huomenna. Tun datanomi. Mitä sä noit? Jonnes vitun kontrollifriikki. Mitä helvettiä tää oikein on? Mä sanoin, että se tietää kaiken teistä. Sille näyttää. Pysähdy. Sä et tunne Jonea. Nyt mä menen.
Sinä. Minä. Sisko, sido. Sano mitä tahansa, mutta kutsu mua sun siskoksi! Meissä virtaa sama veri. Mun porukat on kuollut! Mut mä en. Nyt rankaset tätä niin kuin sä rankasit mua. Vaan mun veli vois sanoa noin. Mut se on kuollut. Näytäks mä kuolleelta? Onko? Jone, Julle, ihan sama. Kato nyt tätä paskaa. Se on kusettanut sua koko ajan. Sun pitää rangaista sitä. Lyö! Mä tapoin vanhempani siksi, ettei sun tarvitse enää rangaista mua. Sähän sen aiheutit. Mä suojelen sua niin kuin sä suojelit mua. Olishan minun pitänyt arvata. Tästäkö tässä oli kysymys? Älä tuu tänne! Juokse pois, nää on hulluja! Sä olit siellä silloin. Sä käytit mua pelkästään hyväkses. Ai, sä tajusit vihdoin tulla tänne Marjan luo. Luulit, että mä huvikseen jätin tietokoneen auki. Päskiäinen, se kaikki sun idealismistas. Näet saa muuten helposti netistä. Niin kuin myös tää. Sä puhuit vain. Tietenkin. Näin siskoni kärsivän, kun pelehdit tuntikausia sen Itemasen Lutkan kanssa. Lappranne turvattomat oli jo helppo ohittaa ja muokata teidän laitteita. Me tehtiin töitä. Hyvä luoja, siitä ne kaikki tiedot. Sisko, sidot tuo irvikuva tuohon tuoliin. Kaikki ne tutkimukset, töitä. Näinkö te rahastatte veronmaksajien kukkaroita? Ei ole mitään sääteleviä geenejä, on vain ympäristö ja minä. Kävin muuten tappaa mutsias. Se urkkiva lehmä sai tietää vähän liikaa. Luulet, että tää ei oo oikein? Te ette tainnut edes tietää, mistä teidän rahoituksenne tuli. Ei me tämmöistä paperi ollaan allekirjoitettu. Sinun ja main
Psykologiset profiilit tutkittiin ja ne todettiin liian epätarkoiksi. Valetta! Te olitte niin innossanne rahoituksesta, että ette viittinyt tarkistaa niiden alkuperää kautta muita lakipykäliä. Se oli yölääkeyhtiöprojekti ja rahoituksen alkuperä oli salainen. Teille syötettiin vaan tietoa, mitä te halusittekin tietää. Mä en tarvi sua enää. Mä sanoin sulle sitten saunasta. Tiesitkö, että testitulos maa-aasta oli mä? Mitä väkivaltageeniä ei ole edes olemassa? Mä olin nimettöminen niissä testeissä. Ihmisen vaikuttaa vain ja ainoastaan ympäristö. Haluaisin antaa sitä teidän kehittämään virusta synnyttäville äideille. Suomesta oli tullut heikko EUn myötä. Tarvittiin aggressiivisia keinoja, jotta Suomesta saataisiin taas isänmaallinen. Me oltiin silloin paljon pienempiä. Miksi sä teet meille näin? Et sä ollut aina uhri. Niin tai näin. Joka ilta nukkumaan mennessä mä rukoilin heidän kuolemansa. Rukoilin meidän puolesta paremmasta paikasta. Tääkö sun mielestä on parempi paikka? No. Ei meitä ennen näin nopeasti ole päästetty. Tapaa ne paskiaiset. Nyt on sun vuorossa. No, mennään sitten yhdessä.
Onks toi sun? Ei todistajia. Ei sopimuksia.
Mä en voi uskoa, että se ei ollut mun veljeni. Kaikki on ollut pelkkää valetta. Mä en tunne mun vanhempia. Mä en tiedä oikeastaan omasta itsestäni yhtään mitään. Toisaalta te saatte kuitenkin olla teidän ottovanhempien luona. Kai siinä oli jotain hyvääkin. Joo, mutta miksi adoptoida lapsia, jos et sä rakasta niitä? Kysymys on kai siitä, että me yritetään tehdä maailma meidän oman näköiseksi. Me ei vaan huomata sitä. Sitä tapahtuu kaiken aikaa. Sille maailma on aina mennyt.